nyt lainataan tästä tää Oldsmobile Cutlassi. Ja sitten lähdetään Malmille katselemaan mikä meininki. Nyt me ollaan täällä Malmin lentokentällä ja täällä aika selkeästi on jaettu Amerikka vasemman käden suuntaa ja Eurooppa oikean käden suuntaa. Ja koska Amerikan kansasta tuli kaikille paha mieli siitä, että jenkkejä nähty tarpeeksi, me keskitytään vaan tänne Jenkkilän puolelle. Ja toivon mukaan sieltä Jenkkilän puolta löytyy vanhapartoja, jotka on ollut järjestämässä tätä tapahtumaa, koska kuitenkin ihmiset kokoontuu tänne melko säännöllisesti, niin koitetaan selvittää heiltä, että miksi tänne tullaan ja missä kaikki on alkanut. Puukios vai sähkökius? En muista, että pappamutkasta lähtisi näin pahat äänet. Mikä takia täällä on näin paljon mustangia? Täällä on tosi paljon jostain. No, se on suhteellisen helppo niin kuin aloitteluauto käytännössä. Jenkeissä ainakin siellä päin, niin nuorilla on tosi helppo pääsy näihin, kun nämä ei ole hirveän kalliita. Milloin sä aloitat Mustangilla? En, koska mä aloitin jo Aspenilla. Mutta onko se jotenkin vaikeampi aloitus? No siihen nähden, mikä sen kunto oli, niin joo, mutta mutta ei siis jokaisella oma makuunsa, mutta silleen niinku no okei, Aspenissa oli aika paljon rakenneltavaa, joo. Mutta silleen, että jos jenkkinuori 16-vuotiaana saa kortin ja sitten pitäisi saada joku pärrä, millä ajella ja sitten se pitäisi olla semmoinen aika avaimet käyntiin laitos, jos ne haluaa itse rakennella, niin näitä nyt saa silleen about helposti. Mulla ei niinku käytännön kosketusta asiasta, mutta jotain YouTubea katselleessa ja somea seuralleessa. Ne on aika nuoren näköisiä finnisiä äijä, mitkä näillä Mustangilla ajelee ja sen takia ne on tullutkin se meemi, että Mustangin sukeltaa yleisöön, koska ne ei vielä ihan hallitse sitä autoaan. Ja sitä muokataan ensin, kun sitä ajetaan, niin ei tiedetä mitä niinku haetaan autolta takaa ja muokkaamisen kautta sitten se tuntuma häviää joka kerta, niin sen takia ne sukeltelee sinne pitkin poikin ihmiskatsoja valitettavasti. Täällä on joku tosi kiinnostava auto. Tää on joku punainen pikkappi. Mutta tää ei ole ilmeisesti pelkästään punainen pikkappi, vaan mikä tää on? Siis se on pohjaltaan se on Rami, mut siinä on sitten Viperin V10 moottori. Kenen Viperi? Siis Dodge Viperin. Tässä on sen moottori. Elikkä mut millä se kulkee sitten? Jos tää on vienyt sen moottori? Huoran syljellä ja lapsen käsillä. Badabum. Mut se hauska idea on just siinä, että tämä on tehty niinku Ramit ja avolavathan on Jenkeissä. Aika paljon semmosia työkaluja. Tässä on nyt niinku työkalu, milloin sporttiauto sielu, niin tää on kyllä julma ajatella, että siellä on tosi äkäinen mosa peli alla. Voi olla, että tää on sen verran painoinen, että tätä voi vielä B-kortilla ajaa. Tämä on kuitenkin sinne lähemmäs 2000-3000 kiloa reilusti. Miksi tässä on tämmöset korvarenkaat? No siis konepelti lukitteet, tälle huonosti termitettynä. Hood pins olisi niinku Lontoon kieleksi. Ja tässä on haluttu varmistaa, että konepelti pysyy kovissakin tilanteessa varmasti kiinni. Eli tehtaan omaan tuulihakaan ei ole voitu luottaa. Niin, eli toisin sanoen, niin kuin, mikä tää nyt on, tää Fordi. Fordi tekee tosi paskoja niin kuin, lukituksia niin kuin noihin huppuihin. No, mä en tiedä, pääseekö tämä kaveri tällä kiesillä 270 tai 300 tai mikä se maaginen vauhti on, missä se tuulihaka antaa periksi, mutta nyt hän on varmistanut sen, että ei välttämättä. Kiva antenni. Todennäköisesti ei ole sitä varten, että mennään 300. Ja toi oli niinku parasta, mitä sä voit sanoa tästä autosta, että kiva antenni. Huomasit se, mikä tuolla takana? Sun takana? Tossa ei tää. Mikä tää on? Se on. On. Se on auto. Ajoneuvo. Sä odotat vaan, Gran Torino. Niin sä pääset lukemaan tuolta takaa se. No se on mun navan kohdalla, mä en näe sitä niin hyvin, mä pystyn sanomaan. Mikäs tästä tulee? Impala. Onko tässä semmoista jousta, että tää rupee hyppi? On. Nimenomaan on. Näytti vähän joltain huumegangstereilta kaikki kuskit. En mä voi noin sanoa. Tää pitää blurrata. Blurraa sun äänen.
Joo, jos ne oli oikeesti sellaisia. Ei sitä tiedä. Niin kuin mä silloin Charger-jaksossa sanoin, että näinkin voi autoja ei normiduunareilla oo, niin pakko myydä jotain, millä oikeesti katoitaan. Niin, mutta se mitä mä haluaisin osoittaa, sulla on toi. Toi ruumisauto. Ruumisauto. Pääsiköhän sinne pötkölleen? Niin, onks sun väsyttääks? Täh? Väsyttääks sun? Mä alkaaks vanhuus se painaa? Mä oon kohta 30, niin kai se rupee sekin painamaan. Onkohan tää vielä aktiivikäytössä? No ainakin sieltä puuttuu ruumis. Viralliset varusteet kyydistä. Mä luulen, että ruumis puuttuu sieltä. No se on hoidettavissa. Jylhä kapistus. No, ruumisauto on vähän niinku ruumisauto. Että... Muistuttaa sua sun omasta kuolevaisuudesta. Niin. Ja noitakin on hauska, kun niitä on eri malleina, niin voit valita, että millä meet niinku tuonne tai tuonne, mutta no kaikki tietää, että Mersussa saa parhaimman kyydin. Mikä olisiko Mersu sun valinta vai? Joo. Joku A-Mersu? Ei. Anteeksi, onko teillä hetki aikaa? Kyllä, olkaa hyvä. Me ollaan lähdetty tänne selvittää, että mistä tää Malmille kokoontuminen on niin kuin saanut alkunsa, ja sitten me käytiin hetken maalaisjärkeä, että jos täällä on klubilaisia, niin ehkä teillä on yhteyksiä tonne isoihin herroihin, onko näin paikka? Joo, siis sanotaan kysymykseen vastaus, että tämähän on nyt, oliko tämä 34. vai 36. kerta, kun tämä on täällä, ja tämä on alkanut jo, olisiko 8 vuotta sitten, väärin muista. Että se, että jos keskustellaan isojen herrojen kanssa, niin se on tietysti toi FHRA, eli sieltä, sitä kautta menee keskustelu tuohon suuntaan. En tiedä, mikä siellä on keskustelun taso tällä hetkellä ja noin poispäin, mutta siis sanotaan tämä Malmin lentokenttä, niin oliko tämä nyt, että tämä kuuluu 7 maailmanperintökohteen sinne kärkiryhmään tällä hetkellä. Ja kun miettii sitä, että kuinka paljon tämmöisiä maailmanperintökohteita on maailmassa, veikkaisin useita satoja, niin tämmöiseen asiaan ei olla kiinnitetty mitään huomioon eikä reagoitu. Et aika näyttää, mitä tapahtuu, mutta niin kuin näette tuolla takana, niin toi parkkipaikka on repästy jo kertaalleen auki, ja se antaa suuntaa sit siitä, että mihin tämä Malmin kenttä on menossa. Ja valitettavasti asuntotuotanto näyttää vievän voiton näissä kulttuuriasioissa. En tiedä, onko tämä esimerkiksi viimeinen pre-cruising-kerta täällä. Aika näyttää sen, mutta toivotaan, että tämä jatkuu, koska täällä on ollut suuri kannatus. Sanotaan just kulttuurimielessä, en puhu kulttuurisesti rakennuksesta, vaan nämä harrasteautot, jotka on kulttuuritekoja. Täällä on ensin otettu niin kuin vehkeet läjään ja sitten ne on ajettu tuonne kauppatorille tai ympäri Helsingin kaupunkia. Niin onko tämäkin pre-cruising-perinteinen niin kuin 30 vuotta vanha juttu? Joo, siis sanotaan se Helsinki Cruising-perinne on lähtenyt jo 80-luvun alkutaipaleella ja liikkeelle, ja siellä on tietysti ollut sitä... nyt en muista bensiksen nimeä, mutta se taisi olla Unioni siellä Lepakkoluolan lähellä ja sitten kauppatoria ja noin poispäin. Ja, tilanteet on muuttunut ja tämä pre-cruising on niin vakiinnuttanut asemansa täällä nyt viimeisen 8 vuoden aikana tällä tavalla. Et jokaisen kuukauden ensimmäisenä perjantaina niin tänne on parhaimmillaan tullut 1 000 autoa. Silleen, että autot on tullut tälle kello 17 nurkilla ja lähtenyt sitten poistumaan tai... Tämä alue on ruvennut tyhjentämään 9 mennessä, mutta sanotaan tuommoisen yhden iltapäivän illan tapahtuma, niin veikkaisin, että Suomen suurin toistuva tapahtuma. Seuraava kerta todennäköisesti tapahtuu vuoden päästä, olisiko toukokuun ensimmäisen viikon tai ensimmäinen kuun perjantai. Okei, eli ensi vuonna toukokuussa kuunnelkaa somepuskia ja äänestäkää kumialoillanne, että saadaan toiminta jatkumaan, tai muuten me ollaan kaikki Helsingissä parkkipaikoilla ja tuhotaan kaikki. Kiitos paljon. Olkaa hyvä, kiitoksia. Tää on äärettömän kallis rakentaa tänne yhtään mitään. Joutuu paaluttamaan kaiken, mitä tänne tekee. Tää on pehmeitä suota käytännössä. Eli meillä on rakentamistarve suolle. Kyllä, näin on. Se on yhteiskunnalle kallis rakentaa, tai kuka se rakentaakin ja rakentaa infraa ja kaiken muun. Niin... Mä muistelisin yhden toisen suomaan, mikä tällä hetkellä tappelee Ukrainassa ja mitenkä heillä on mennyt. Kun mä jättäisin tämän välistä. Meillä on historiallinen näyttö siitä, mitenkä suolen rakentamisessa käy, niin mä jättäisin tämän väliin. Kiitos vinkistä. No. Joo, kyllä. Sä kertaa, mitä tapahtuu. No siin. Mä ajattelin, että vilkaista, missä se Villen kutlässi on. Mä katsoin ensin, se on toi. Mut se on väärä auto.
siinä on eri vanteet. Me on muuten aika saman henkinen, sitä puuttuu noin special raidat. Jarkko osoitti, että se on tää, mutta tämähän on Chevelle ja vielä isommalla koneella, mitä Villellä on, jos en väärin muista tuumia. Ja sitten tossa on yksi, mikä on sama koppa, sama keula, sama idea, mutta väärän väriset raidat. Ja sitten me löydettiin se tuolta. Tehdään perkele uniikkeja, kun kaikilla on tällaisia. Pitääks tänne laittaa? Anteeksi, onko kova juttu oikein kesken? Ei oo. Ootko itse Nakita Muusi Performance-firman omistaja vai? Ei, se on hyvä ystävä. Antoni omistaa Klopper Helsinki-liikkeen tuossa Tuuren kadulla. Okei, mitä performanceja, mistä te lähdet, mikä teidän kulma on niinku tehoon? Onko se turbolaakerit, joku muu mikä? Ei, kyllä tää on ihan semmonen yleinen performance. Kyllä me ajetaan myös kilpaa tämmöstä näin, mutta se on toissijasta sitten. Okei. Onko sulla minkälainen historia tämän cruisingin kanssa? Kyllä ihan penskasta pitäen on tullut pyörittyä kaiken näköisissä tapahtumissa ja jäähallilta lähtien. Jenkkiauto on itsellä enemmän vanhemmilla ja veljellä sitten on ollut ja itsekin niin joskus hairahtanut. Mutta kyllä tämä tulee pyörittyä. Onko ensimmäinen vuosi, no ei tietenkään voi olla ensimmäinen vuosi, jos puhutaan niin kuin, että veristä asti on toi homma mukana, mutta osaatko heittää monesko kerta tänään? Siis tänä vuonna vai niinku? No vaikka vuosissa, että monesko vuosi tämä on? Ei pysty laskemaan, kyllä siis on 10, mä oon 33, niin kyllä varmaan 30 vuotta on tullut tässä pyörittyä jo mukana. On niin paljon, Ihan ammattikävijä siellä vissiin pienempiä autoja omissa tappeleja keskenään, mutta me tuossa juteltiin Ford Clubin vanhojen herrojen kanssa, niin mitä mieltä olet, että tämä on melkein kuin vasaran alla tämä tilanne, että kun tuossa revitään toi asuntoprojekteja varten toi paikka auki, niin jos tämä tulevaisuus pre-cruisingilla ei ole tässä Malmilla, niin missä voisi olla seuraava paikka, missä otetaan käkkylät parkkiin ja mennään sitten siitä eteenpäin, jatkaa iltaa? Kyllä se vähän haastelin miettiä, että mikä olisi semmoinen paikka, missä on tilaa, kun täälläkin alkaa niinku porukkaa aika kohtuullisesti pyöriä nykypäivänä, että En kyllä osaa sanoa, että mikä se olisi, mutta mä luulen, että siihen löytyy joku vaihtoehto tämänkin jälkeen, että eihän tämä loputtomiin tule kestää. Okei. Ja tässähän on se hauska puoli vielä, että tämä suon päälle pitäisi päästä rakentamaan, niin mikä sulla on kulma siihen? Joo, kyllä tämähän naurettavaa on, että tuossa kaverin vanhemmat omisti sen BF-lentoyrityksen tuossa vieressä, niin pitkään heidän kanssa ollaan tapeltu tästä aiheesta, että ei tänne kannata mitään rakentaa. Pitäis vaan kenttänä. Okei. Toivot kuitenkin, että tapahtuma jatkuu täällä Malmilla niin kuin se on 30-40 vuotta ollut. Joo, kyllä se täällä saisi jatkua ja jos ei täällä, niin ehdottomasti sitten jossain muualla sen mukaan. Kyllä jossain pitää jatkaa. No niin, siinä taas yksi ääni lisää siihen pankkiin. Kiitoksia ajastanne. Kiitos. Ootko Jarkko ikinä nähnyt tämmöstä? Jossain sarjakuvissa. Tää on niinku tosi villi ilmestys. Niinku mä oon nähnyt näitä Googlessa. Ja sitten kun sä, siis tässä nyt on semmoinen tilanne, että kun näkee auton niinku JPG-tiedostona, sit sä näet sen liveenä, niin sä niinku toivot, että vittu nää on oikeesti olemassa. Ja ei, tuo ei ole se rehusiirtokone, semmonen pieni nelipyöräinen Avantti, mihin minäkin olen joskus akkuja valmistanut, vaan tämä on Avanti. Mä en osaa hirveän tarkkaan tästä kertoa, koska mä oon nähnyt ohimennen, että cool, tällainenkin on. Ja nyt tämmönen on tässä parkissa. Tää on niinku... Mä en osaa sanoa tätä valmistajaa. Tää voi olla semmonen niinku kolmen auton juttu, mitä näitä on ikinä ollut. Mut siis... Tää on aina yhtä päräyttävää, kun sä tajut, että vittu näitä on oikeesti tehty ja jollakulla on vieläkin tällainen. Tää on selkeästi 50-60-lukua tämä laitos. Mut aivan niinku... silmiä avaavaa. Hienoa, että joku jaksaa. Onko sulla käryä, että minkä takia tänne kokoonnutaan aina silloin tällä? Vanha perinne. Montako autoa veikkaat, että täällä on tällä hetkellä paikalla? 1500. Okei. Miten vanha perinne sun mielestä tää on? 80-luvulta ainakin. Okei. Mitä mieltä tästä? Silloin ei ole täällä kokoonnuttu vielä. Vaan? Tuolla kauppatorilla ja siellä. Niin, eli mihin mennään tässä seuraavaksi? Vanha jäähallin parkissa. Okei. No niin, tässä oli meidän pieni hetki. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Mikä toi on? Toi matala, tuommoinen harmaa tai hopea.
Mä haluaisin sanoa Lincolni, mutta mä en ole yhtään varma, onko tää Lincolni. Anteeksi. Onko teillä mitään kärryä, minkäs merkin auto tämä on? Lincoln. Lincoln. Tuleeko 3 suora Lincolnia? Okei, okay, mä en nimittäin takapäin tunnistanut niin hyvin. Ei ole tullut näin monta kertaa vastaan. Osaatteko sanoa malli ja vuosimalli vielä päälle? Sitä en osaa kyllä sanoa. En osaa sanoa. Mä oon nähnyt miljoona kertaa tämän auton, mutta en mä muista enää. Ei kyllä pysty sanoa yhtään. Veikkaatteko, että on staattinen madallus vai ilmapusseilla? Ilmapussit. Setsipussit. Joo, no. Sen tunnistaa varmaan kampereista aika hyvin, jos on lyöty tonttiin niin kuin metalleilla tai pusseilla. Joo, ja kyllä sen näkee, ettei noin etupyörät tuota käänny, niin sillä on vähän vaikea ajella. Joo. Onko tää teidän mones vuosi tässä hommassa? Ehkä 10. Ja onko teillä joku syy, miksi te tuutte tänne pyörimään? Onko teillä oma auto täällä parkissa esimerkiksi? Totta kai, eihän tänne muuten voi tulla. Niin, eihän tänne voi kävelleen tulla. Ei. Eikä lainata varsinkaan Ville Automyynin Oldmobile Kutlassia missä nimessä. Niin, missä meidän auto? Se on tämän hyvin pitkän Chevyn tuolla puolella. Tossa. Mahtuisitko sä ajaa tän täältä ulos? Miten mahtuisin? Siis ihan ylipäätään mahtuisit. Joo. Ei yhtään jännittäisi. Ei. Kyllä ne väistää. Ei mitään. Lähdetään. Kaiken näköistä oppii tästä tapahtumasta. Historiaa löytyy, harrastajia löytyy. Jonkin sortin syitä, miksi tänne tullaan, on vielä vähän hämärän peitossa. Mutta tää cruisingihan ei pääty tänne Malmin lentokentälle missään nimessä, vaan se vasta alkaa, kun me lähdetään tuonne kauppatorille aiheuttaa kaikennäköistä hämmennystä. Eli nyt me ollaan täällä pääkallon paikalla, niin sanotusti, eli Helsingin kauppatorilla. Ja tää iltahan nyt huipentuu tänne. Toki nyt kun on vähän kylmempi, niin ei ole niin paljon autoa kuin aikaisemmin kesällä käydessä, mutta otetaan fiiliksiä ja parhaan mukaan vastauksia moniin kysymyksiin, mitä tänään on koitettu kaivaa. Minkälainen merkitys tällaisella autotapahtumalla, kun se tulee tähän kauppatorille, niin onko tämä hyvä homma vai huono homma? Onhan se hyvä homma. Täällä ollaan käyty monta kertaa, vai mitä, Sasu? Niin ollaan. Onko teillä miten pitkä historia tämän tapahtuman kanssa? Vuodesta 92 tai jotain 91. Youngsterit on tullut vähän perässä sitten. Ei, kyllä nekin oli silloin jo. Niin, ja tätä miestä tuolla toi vii, ehkä se olisi toi. Se oli Luotin laiva, kun kettä oli vähän siihen uimaan. Ootteko te koskaan miettinyt, minkä takia tai mistä on lähtenyt tällainen into kokoontua autoilla torille? Kun tää on kuitenkin, täällä pitäisi jalan päästä, niin sitten tänne tullaan tämmöisellä Kowalskin hienolla Challengerilla parkkiin. No siitä, että halutaan vähän ajella hyvällä autolla ja hyvällä maulla. Mutta kuitenkin jokainen voi periaatteessa tehdä sitä yksin, kun tuolla on kuitenkin vain yksi ratti. Mutta kun täällä on niin kun kesällä ollut paljon enemmän autoja, tänäänkin on tosi hyvä määrä, vaikka täällä on kohta pakkasta saatana, niin anteeksi ranskani tähän väliin. Mutta onko se vaan sitä, että onko tämä niin kun hengailun iloa tai niin kun yhteisen ymmärtämisen iloa tai jotain muuta? Kyllä täällä tavataan kavereita ja tuttuja, se on myös se fiilis. Ihan sama, miksi ihmiset menee
tanssiaisiin tai mihinkä tahansa tapahtumiin. Et ihan sama syy nähdä tuttuja kavereita. Eli tietynlainen sielukkuus tässä on mukana. Kyllä. Mitä uskot, tuleeko youngstereista samanlaisia autoharrastajia vai ovatko he menneet jo eri suuntaan asian kanssa? No ei ainakaan kaikista ole tullut, mutta ehkä jostain tulee. Ainakin ne kovasti odottaa jo perintöä, että saisi oikein auton. En tiedä, joutuiko sen laittaa 4 osaan sitten. Kiitos paljon. Sä haluut rati? Joo. Mitä pienemmälle kaverille jää? Renkaat. Ei, minä haluan sittenkin tää koko, se koko ikkunan lasit ja kaikki lasit. Sitten mä voisin käyttää niitä omat taloon. Mä oisin tehnyt ehkä eri päin, mutta mä en oo sää. Oikein hyvää illan jatkoa. Kiitos. Valo! No tää kauppatori tällaista tapahtumaa ajatellen, tää on tosi vilkas. Täällä pääsee tosi helposti katsomaan porukkaa. No toki mä en ole paikallisia, niin mä en tiedä miten helposti tähän pääsee, mutta kun miettii tätä ympäristöä, mitä sulla on ympärillä. Tuolla on ymmärtääkseni meri, sitten tässä on näitä kojuja ja täällä on niinku mukulakivetystä ja tuommoista pystiä, niin kyllä tää niinku Big Wheelsin maisemaan niin verrattuna aika lailla hakkaa tämän tilanteen. Ja tää on varmasti, kun katsoo vanhoja kuvia Suomesta, niin vielä aika lailla samalla tapaan tunnistettavissa, joten se on hienoa, että nämä autot istuu tähän maisemaan vielä nykyikin päivänä. Ja se on ehdottoman hienoa, että jengi, me ihmiset saatetaan muuttua ulkonäöllisesti, meillä on neonvärisiä tukkia ja kaikennäköisiä proteeseja ja geelikynsiä ja muita, mutta silti nämä autot ja niiden harrastajat on suurin piirtein samannäköisiä kuin siinä UKK-presidenttikuvassa, kun tuommoinen chargerikin on ollut siellä lähellä parkissa. Veikkaa, että nyt menee aikakaudet vähän solmuun, mutta minun universumissa tämä on ollut mahdollista. Toi on Aleksi Laihon vanha Monaco. Kenen? Aleksi Laiho, eli Children of Bodomin kitaramies. Toi rekkari paljastaa koko tilanteen, COB79. Ja mistä sä tän tiedät? No tää sattuu olemaan Amerikan Car Showssa omalla, niin kuin, oman julisteensa edessä. Ja no Aleksi on tunnettu jonkin sortin automiehenä ja hänellä oli hyvin tärkeää varsinkin tuo rekkari ymmärtääkseni. Te voitte kommenteissa valistaa tarkemmin, ketkä faneja olette tälle autolle. Ja mä sain huutia, että tätä autoa ei taltioitu tarkemmin silloin Amerikan Car Showssa, mutta teemme tilaa vanhemmalle autolle. Niin nyt kun se ihan sattumalta tupsahti tähän viereen, niin on todella hieno niin kuin nähdä, että tää on tosi hyvässä ryhdissä tämä Monaco. Morjesta! Onko sulla pieni hetki aikaa? Joo. Mä oon nähnyt mustakilpisiä museorekkareita, mutta SA, siis miten vanha tommonen kilpityyppi on? Sodan ajalta. Sodan ajalta? Puhutaanko talvisodasta? Joo, talvisodasta esimerkiksi, tai jatkosodasta. Kyllä. Okei, siis mikä tää auto on niinku merkkimalli? Tää on 1936. mallinen Packard sedan, eli amerikkalainen Packard Motor Corporation valmistama auto, jota sanotaan Amerikan Rolls-Royceiksi. Okei, me ollaan oltu tässä vähän perässä siitä, että mikä saa niinku ihmiset kerääntymään tänne alueelle. Ja kun tehdään tämmöisiä ennätykset, kun auto on vuodelta 86 vuotta vanha. Niin, tää on niinku hienoa, että kun siis tuntuu, että kaikilla tuntuu olevan kuin 80-luvun, 60-luvun jenki ihan perusjuttu, mutta että kun sä käyt täällä, niin mikä sulle on tää, niinku, kun sä tuut tänne parkkiin, niin mikä sulle on se juttu, että sä tuut niinku näyttämään 80 vuotta vanhaa autoa? Joka on täysin alakuperäisessä kunnossa, täysin ei ole entisöity eikä mitään ja käy kun ja pelaa. Siis ei, mä tulin vaan lähin vähän jalotuttaan tätä autoa, kun tää on seissyt aika, tässä nyt kesällä ei oo ennättänyt olla, niin sitten tulin katsomaan, että mitäs täällä tapahtuu sitten ihan vaan. Ja lähin vaan ajelemaan, että vähän akku lataantuu autossa ja ei sen kummempaa päämäärää ole tässä. Että niin. Tulin kattoon, että täällä joskus näkee sellaisia mielenkiintoisia autoja ja tapaa ystäviä ja sillä lailla. Sanotaan näin, että kun museoauton raja on 30 vuotta, niin kun autoilu on Suomessa kasvanut, niin näitä museoautojakin tulee enemmän ja enemmän niin kuin tavallaan sitten niin kuin
liikenteeseen ja tämä väkijoukko kasvaa. Tämä on ihan huomattava harrastus tänä päivänä. Tämä on osa suomalaista autoiluhistoriaa ja kulttuuria ja se, että näitä pidetään hengissä, niin se on tätä, tämäkin on sellainen niin kuin ihan suomalainen, siis Suomeen tuotu niin sanottu Suomi-auto. Tämä on siis, mulla on kunnia olla tässä haastattelemassa. Tällaisia autoja, näitä pidetään, niin, kuin, niin se on hyvä, että nuoremmat sukupolvet näkee sen, että minkälaisilla autoilla tätä maata on rakennettu. Kaikilla siis vanhoilla asioilla, kun niillä on tarina, niin se jotain kertoo. Ja tämän auton tarina on, että... Okei, kiitos paljon ajastanne. Mä hipsuttelen tästä eteenpäin. Pitääköhän Pakardi tiellä ja oikein hyvää kesän jatkoa. No, syksyn jatkoa. Älytön löytö. Aivan älytön löytö. Siis tuo auto on vanhempi kuin kenenkään isä täällä. Niin me kiusaa niitä siitä, että niinku niillä on kylmä. Anna palaa. Kylmyys kiusaamista. Ei me nyt kehtaa rääkätä jätkää, joka lainaa meille autonsa. Että... Mitä sä nyt? Tu sä oot tommonen saatanan piru koko ukko. Kato, no onks tää sen näköinen mies, että tää nauttii tästä kylmästä kelistä? Häh? On. Mut hänellä on niin paljon pätäkkää, että hän voi lämmittää niinku vuoden, kuukauden tulot ja silti sen jälkeen ostaa sut pois. Nyt. Eikö oo näin? En tiedä. Riippuu hinnasta, niin. Ai, kellutaan sut johonkin tästä ennen kuin saadaan joku kuppa. Me käytiin tsekkaa kauppatori ja nyt meillä olisi kova into päästä syömään ehjällä autolla ahtaalla kadulla muiden huolettomien autonomistien kanssa. Nyt me ollaan täällä aloituspaikalla, eli mihin kaikki on ekan kerran kerääntynyt. Ja nyt kun mietitään autoharrastuksen kehitystä vuosien aikana, niin ei tänne mahtuisi murto-osaakaan tälle parkkipaikalle niitä harrastevehkeitä, mitä on tänään nähty ja mitä vuosien aikana on kertynyt lisää. Ja kun vuosista puhutaan, niin näiden harrasteautojen tulevaisuus on aika heikolla jäillä, koska nämähän käy polttoaineella, jota me yritetään olla käyttämättä enempää, koska se on maan luonnonvara. Joten nyt kun mietitään tästä, että meillä on tämmöisiä vanhoja autoja, mitä ei enää tehdä, ja ihmiset kokoontuu niitä näyttämään toisilleen ja puhumaan niistä, niin ehkä näiden kokoontumisajojen idea on se, että kerrotaan näiden autojen tarinaa, ja samalla nämä henkilöt voivat kertoa tarinaa itsestään. Joten summa summarum, meidän pitää jatkaa tarinan kerrontaa, että nämä autot elää legendoina ja että niiden omistajat elää legendoina niin kauan, kun me autoilla mennään eteenpäin paikasta A paikkaan B. Mä olin Topi Kauppinen ja nyt mä menen Villelle hänen autonsa takaisin.